Minkälaisilla fiiliksillä täällä mennään? No tänähän on ihan päiväkauden, niin kuin sanotaan, koko kauden vilkkain päivä ja viihtolomaa viikonkin vilkkain päivä tietysti sitten. Että semmoinen, mä toivon, että 1000 saadaan iltaan mennessä. Tuossa tulee iso kuorma tätä Kemiöstä laskijoita ja kelihän on ihan mainio, pakastuu vielä iltaan kohden. Kyllä. Mä uskon, että 21 saakka olla ja onhan siinä rinnedisko vielä sitten, jos se vetää ainakin tuommoisia 10-12 000. No niin, mattohississäkin on vähän väljempää nyt kuin tuossa aamulla. Miten toi ensi viikko tulee vaikuttamaan +3 ja +4 astetta? Ei vaikuta pärjättäessä mitään, että nyt kuitenkin niin, se on yöpakkasia tulossa ja kyllä. Sitten se taas kylmenee näyttää pitkä ennuste, niin seuraavan viikolla. Joo, oliks tässä lumetusta välissä vai pelkkä tää luonnonlumi? Luonnonlumi oli. Okei, ja saitte tuon laitimaiset rinteetkin auki tuolta. Joo, ja laitimaisen hissi. Viimeinen rinnehän, joo. Mutta se on ruuhkahissi käytössä. Joo. Kyllä, joo. Tämä on tosi hienoa hommaa. Hei, mä toivottelen sulle hyviä jatkoja tähän ja tämän kiireen keskellä. Kiitos, kun vaivaudut kertomaan. Mitään, kiitos, moi. Kiitos, moi.